Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Peters heittää keskelle kenttä ja siellä on Lindstedt vapaana ja Ville Lindstedt tekee nyt sitten heittopelistä touchdownin. Ei yhtään touchdownia ennen tätä ottelua, mutta nyt sekä juosten että heittäen. Kädet, jalat, Ville Lindstedt. Tämä oli hyvä peli viimeksikin, kun nämä joukkueet kohtasivat siis tämän ainoan kertansa, niin sitä käytettiin silloinkin tasan kerran. Ja se on just se pelin idea, että tuota ei puolusteta, koska sitä ei juurikaan odoteta tulevan. Joten näin ollen tilanteeksi kaventuu 12.35 vielä ja lähde Steelers hakemaan kahden pisteen arvoista lisäpistettä, vaan lähtee Markus Ojanvälin toimesta paittamaan palloa haarukkaan ja hakemaan yhtä pistettä lisää. Edellinen pysähtyi ylä rimaa. Nytkin tulee aika korkeana tuo aloitussyöttö, mutta sinne se painuu ja tällä kertaa myöskin osuu haarukkaan, joten yksi piste lisää. Kuopio Steelersille Markus Ojanvälin toimesta ja tilanne on 13.35. Ja hienoa peliä kyllä. Ville Lindstedt pelaa. Kyllähän olisi työjuhtanolla ensimmäisellä yrityksellä pitkään myöskin noilla edellisillä driveilla. Ja tässä näkyy, että hyökkäys on paras puolustus, että ei Roostersin hyökkäys kovin montaa downia tällä puoliajalla vielä ollut kentällä, niin silloin ei toi pisteeroukkaan pääse repeämään kovin isoksi.